Virkutettu versio täältä, jalka toisen päälle ja vatsa tiukkana, notkolle ei päästetä, niin lähdet vetämään ja veto terävästi palautusjarruttaen. Terävästi. Voitaisiin saada kanta tuonne ihan lattiaan asti, niin lähelle käsiä kuin vaan saat sen tuotua. Jarruta. Ja. Sitten vähän rankempi versio. Vastavuoroinen liike, painat käsien välillä, jalka tuolla sivulla ja vaihdat paikkaa. Jarruttamalla taas vientiä, terävä vetä. Aika tiukkoja tuonne keskivartaloon myös. Sitten toisena liikkeenä, tää olikin Tomin paketissa taas. Tehdään se niin kuin jatkumona idealla, että tähän voisi olla jopa nopeusharjoituksen teemalla, että frekvenssiä aika lailla pyritään saamaan tässä. Niin joko se on tuonne käsien väliin, eli vatsa tiukkana tuolla, tässä voisi olla vähän korkeampi liikkuvuus ja ihan oma myöten, niin tuolta. Ja vaatii kyllä vatsata aika paljon, että saat sen jalan vehtyä sinne. Tai sitten se toinen versio, että taas paino pysyy käsien välissä, molemmilla käsillä yhtä paljon painoa koko ajan. Jalka vedetään tuonne käden sivuun. Jotain kun painaa 10 kertaa niin kuin nopealla frekvenssillä, niin on kova setti. Et nopeutta, se on muutakin kuin sitä, että juostaa joku matka tai luistellaan joku matka. Voidaan tehdä tämmösiäkin ihan nopeusmielessä. Mutta taas, että pohja pitää olla siellä, että jos ei sitä pohjaa ole rakennettu, niin turha lähteä sitten tehostamaan. Ei tästä mitään tuu sitten tästä harjoitteesta. Se pitää hallita hyvin. Polven koukistajat ja siitä ensimmäinen versio ihan omalla keholla tehtynä. Tuossa näette noi lihakset, niin ykkönen ja kakkonen tuolla, kaksipäinen reisikas, lyhyt ja pitkä, niin kääntää tota jalkaterän asentoa helposti tuonne ulospäin. Ja sen takia olisi tärkeää, niin ei aina välttämättä tule kiinnittyä huomiota, mutta tässäkin kun olet tässä asennossa, niin se jalkaterä on oikeasti suoraan eteen. Käsien paikka on tuossa kaskujen kohdalla. Jos ne jää liian kauaksi taakse, niin sitten loppuu monesti olkapäissä liikkuvuus, eikä päästä ylös sieltä. Eli kädet tuohon kaskujen kohdalle, nilkka tuohon polven päälle ja täältä tulee niin voimakas ylösnousu, lantio ylös, jarruttaminen alas ja taas täältä kiihdyttävä liike. Aina kun se on mahdollista, niin mitä se voima oli sitä kiihtyvyyttä. Taas sivulta vielä. Mutta että itsellä suurimmat haasteet on siinä, että täällä on liikkuus. Ojentajat ramppaa ja olkapäät on vähän ihmeessä. Mutta se lisää sitten sitäkin osastoa. Aika tiukka liike, kun sen tekee ihmisen päälle oikein, niin taas 10 puristusta tuohon, niin ihan varmasti saa takareidesin. Tossa suoraan. Sitten oli se fitnesspallon päällä. Koo hyvä lisää siihen. Tässä on paino apu. Edelleen kengät, niin ne ei ole näin. Vaan suoraan eteenpäin. Lantio ylhäällä. Haet sieltä. Tässä on painaa, jos on hakusessa, niin kättä leveämmälle vaan sinne. Sieltä lantio pysyy ylhäällä liikkeen loppuun asti. Jarrutus takaisin ja terävästi. Tästä sitten semmonen
pro-versio on se, että toinen jalka on täällä ja samalla kun koukistetaan, niin jalka menee tuonne eteen, mutta ei riitä jerkku, ramppaa takareisi. On sitä kokeillut, mutta vaatis harjoittelua. Niin on käynyt kyllä pelaajillekin, kun on näyttänyt, niin kyllähän ne lähtee sitä tekemään, mutta toisen toisten jälkeen ne pitelee takareita. Se on ihan älyttömän puoli. Mä olen vielä sen. Ei tuo mukaan pysty. Kyllä mä sitä aina voin kokeilla, mutta sitten ei viitti pari päivää kinkkaista sitä. Se, jos ei se ole, pitäisi tehdä enemmän kahdella lailla, sitten pikkuhiljaa lähteä sitä kokeilemaan.